Etäskään kiimaan, paikka. Ja nyt olisi vuorossa vähän rottasimulaattoria. Me ollaan tuo pikku kamuli tuolla hyllyllä. Oi, että se on lutuinen. Mä oon aina haluun lemmikki rota, ne on niin söpöä. Ja... tai en oo ikinä saanut, koska mulla on kissa. Mut joo, pitämättä puutteita. Mä en saanut ikinä rottaa, mutta nyt mä voin leikkiä rottaa. Easy, normal, hard. No, normaali, thank you. Mitä nössyröimään easyä, kun normaali on se judu. Tämä pysähtyi aika ilkeästi tämä peli. Tämä peli kaatui. Ei se kaatunutkaan. No, me ollaan nyt Inessä. Me ollaan tälläin söpö pikku piipertäjä. Hui! Ja tuolla on objektiivit. 2 ruokaa syöttyä ja sit mun pitää... miten mä syön sen? Food eaten. F. Njäm, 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 njäm. Sit mun pitää... mä hyppään korkealle. Mun pitää rikkoa täällä asioita. Mun pitää sitten heittää niitä. Millä mä heitin sen? Sitä pitää lädätä. Noin, mä oon tehnyt tuon ja sitten vähän om jom jom jom. Kumpi? Hamppari, omena. No tietenkin hamppari. Om jom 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 jom. Olen iso rotta. Avaa ovi. No niin, mä oon nyt keittiössä. Laita tää ovi vaikka... Kukaan ei kuullut mitään. Ei mitään. Minä olen pieni rotta vain. Kyllä vain, olet vain väsynyt. Usko pois. Sinä käveletkin vähän oudosti. Sä oot vähän tolleen vähän oudon näköinen, niin mene vain pois täältä keittiöstä. Mulla on vähän ongelmia, törmäin seiniin. Mene vain pois, ei täällä ole ketään, ei täällä ole mitään. Älä huoli. Minä näen jotain todella ällöttävää. What's that noise? Ei mikään, sinä et kuullut mitään ääntä. Älä huoli. Was that my imagination? Kyllä vain, sinä vain kuvittelet. Kuvittelet asioita. Minä en tiedä. What's that noise? Ei kukaan, miksi sinä muka näet minut koko ajan? Who's there? What is that noise? Minä olen rotta. Kiitos! Tuo jääpä tajusi vihdoin ja viimein, että täällä ei ole ketään. Noin, mutta minä olen täällä pöydällä. Se jääpä meni ulos. Se menee kattoon mailit. Ja minä syön nyt munaa. Nyt mennään piiloon. Pysy piilossa. Shhh. Kukaan ei näe meitä. Olemme leivän pahdin. Nobody. Ei kukaan, et näe, että leivänpahtimella on yhtäkkiä häntä. Ei yhtään se epäilyttävämpää, ei, tietenkään, ei. Voitko mennä niinku johonkin toiseen suuntaan, että mä voisin niinku vaikka ottaa tosta vähän lasia ja rikkoa. Living room! Minä en oo täällä. Se on sokea mies! Mä menen sen edestä, se... Who's there? What is that noise? No, se olen minä. Minä, rotta. Tosi mä en tiedä, miten rotta tää tee. Välitettekö te musta, jos mä tuun tää se? Who's there? Minä olen rotta. What? Mihin se jääpä katos? Hälöhää! Sinä näytät... What's that noise? What's that noise? Miks sä väität tosta rotan äänestä? Somebody call the pest man hotline. Oh my gosh, täällä on... Minua ei saa turmanaistata! Time to explode! Minua turmanaistataan täällä! Minua turmanaistataan täällä, minun ääneni menee... Aina olen kuollutta lihaa! Hyvästi juusto! Minä kyllä pakenen sinua! Minä en ole täällä! Tätä on paljon! Oh my god, metsi repas. Okei, niitä oli vähän enemmän. Et jos nyt ei mennä sitten leikkimään sinne pihalle, toi meininki menee aivan hulluks. Ei kukaan. Aha, nyt on vähän erilaisempi jäpä täällä keittiössä.
tällä kertaa vähän niinku erilaisempaa tyyliä. Menepäs jatkamaan sitä Wonderful Eveniä. Mä en ole täällä ainakaan. I must be tired. Et sä mua näe? Hei, mun pyllyni näkyy täältä puoliksi. Ei kukaan näe, että täällä on rotta takana. Ei, ei. Hei, missä on living room? Onko se tuolla? Oo, siinä on ruokaa. Oo, mä löysin ruokaa. Toi on makuuhuone. Sä olet outo persoona. Kuka ihme täällä oli? Mä oon jo missä! What's that noise? Ei ole. Was that my imagination? Kuka täällä on? What? Ai täällä huoneessa on joku! Yksi omena syöty. Et sä näe yhtään mitään. Minä en ainakaan ole täällä hyllyn takana piilossa. Kyllä vain, metsi kuolee taas. Metsi kuolee taas. Minä en ole täällä. Oh no. Ah, mä kuolen täällä. Oh, tiedä, mä en ole pulassaan. Mayday, mayday, mayday. Minä täältä pääse pois. Tää on vaikee. Mä tiedän vaan sen, että mä oon yksin täällä. Metsi on nyt yksin tässä huoneessa. Hip hip hurraa, hip hip hurraa. I think I'll take a vacation. No ota vaan loma. Mulle se ainakin kelpaa. Oh my gosh, tää. Rotan liikuttaminen. Voi hyvää päivää. Voi... Mä en edes... No en tiedä, mä oon jumissa täällä perhon takana. Ilmeisesti joo. Oh my gosh. Noin. Mulla on nyt tää juusto täällä. Thank you. I did it! I did it! Yeah! Mä voin mennä ympäri taloa! Hep hep hurree! Siinä on mennyt kuin 100 vuotta. Something. Mitä te näitte? Senkö, että ovi aukes? Se on teidän mielikuvitusta. Se ovi oli koko ajan auki. Älkää huoliko, se oli koko ajan auki. Älä laita sitä kiinni, älä vaivaudu laittamaan sitä kiinni. Mä just sanoin, että älä vaivaudu laittaa sitä kiinni. Minä menen ulos täältä, joten älkää nyt showvatko meitsiä. Minä olen rotta, minä haluan vain hyvää, eli ruokaa, ja... Te ette nyt kovin hyvää mulle halua, koska te yritätte koko ajan leiskata minut. Minä olen rotta Esapuska, eli kaveri. Älkää vaivautuko tulemaan tänne, minä tutkin tää paikkaa nyt yksin. Täällä ei ollut mitään, näin kiva place ja siellä ei ole mitään. Entä täällä? Koiran ruokaa, jotain. No ei ole mitään, onks tää koiraa? Ei. Okei, täällä ei oo mitään interesting. Who's there? Miten ne kuuli se, että mä avasin tää ove? Mä oon täällä piilossa. Älä vaivaudu koskemaan siihen oveen. What was that just now? That I remember to check the mail. I must be seeing things. Kyllä vain, te näette vaan vilauksia. Sä kävelet päin ovea. Oh, se tulee tänne. Oh god! Se heepo seuraa mua ulos. Tämä ei ole mukavaa. What's that noise? Voi juku! What's that noise? Miksi te tuette tänne molemmat? What do I want for life? I saw something. Te ette nähneet mitään, minä... Oh. Mä löysin täältä toisen hiiren.
joka on kuollut tänne nurkkaan. Mun enää kutittaa. Mä oon nyt täällä piilossa vähän aikaa, koska tuo ukkelikukkeli on tuolla. Voi Raukka, onko sua kaikki hyvin, Kamuli? Onko kaikki hyvin, Kamuli? Mä tuun pelastamaan sut vielä jossain vaiheessa, älä huoli. Kyllä vain, naapurithan ne. Naapurit, joo. Se ovi oli auki koko ajan, älä nyt tuijottei sitä ovea, se on ovi. Ja se on ikinä ennen nähnyt ovea, niin nyt on korkea. Kuka hemskutti avasi se oven äsken? Kyllä vain, sun pitää olla hyvin väsyn. Mä etän keksiä jonkun maailman helpoimman reitin. Oh! Siis minkä takia täällä on kaksi miestä samassa talossa? Kyllä vai, te vaan kuvittelette. Mä etän nyt kiertää jommasta kummasta oveen sisälle. Hyvä, kun toi yksi hokee koko ajan work. Ei mitään, eikä kukaan. Huh, se ei ollut mikään, eikä kukaan. Se oli... Hälyrotta! Please, antakaa mulle rauhaa. Oh, nyt mä oon sängyllä turvassa. Mä syön vähän porkkanaa, mä syön vähän cheese. Work. Miten te näette mut sängyn läpi? Nyt se ove voi laittaa kiinni, thank you. Se tunne, kun nuo jäbät näkee oikeesti seinien läpi. Ja tunne, kun tää rotta yrittää kävellä seinien läpi. Miksi täällä on näin paljon ruokaa makkarissa? Ei mullakaan ole ruokaa makkarissa. Miksi teillä on ruokaa makkarissa? No niin, mä söin tämän koko huoneen tyhjäksi. Onko täällä enää mitään? Sä et nähnyt yhtään mitään! Kyllä vain. Mistä mä löydän noin paljon juustoa? Mä itseasiassa löysin, mistä mä löydän noin paljon juustoa. Siis mistä te tulitte? Mistä ne tuli? Ne ei edes... En mä tajua, mistä ne tuli. Ihmetyyppejä. Menkää nyt molemmat sinne huoneeseen. Tai mikä... Kiitti. Oh, ja sitten täällä. Tuolla on yksi juusto. Sitten mun pitää saada olohuoneesta se yksi omena. Kyllä vain mun pitää... Hetkonen, mähän saan kaikki juustot, kun mä syön tuon ja tuon. Mennään ulos! Ovi auki, minä haluan ulos, se oli... se oli ahdistavaa. Minä haluan pois täältä. Huh, mennä tänne piiloon. Pysy siellä. Kukaan ei nyt näe. Voinko mä nyt pelastaa tämän mun kaverin? En. Optain the plague outside. Siellä näkyy jotain vihreää. Everyday like work. Everyday like work. Okei, rauhassa jäpät. Eli täällä on roskapönttö, mun pitää päästä sinne ilman, että kuka ihminen näkee mua. Tämä onkin vaikeaa touhua. Täällä on paljon ihmisiä. No, nyt me päästiin tänne. Eli mitä me pitää tehdä? Me pitää mennä sisälle! Mä tiedän vaan se, että tää episodi voisi olla vaikka tässä tältä erää. Jos mä teen tätä lisäävää epäilentä välttämättä, niin katsotaan tää ihme juttu, mutta saa nyt nähdä. Ehkä ei. Saa nähdä. Toivottavasti kuitenkin tykkäsitte. Antakin myös peukku eli motivaationäpylää. Ja kiitos kaikille, jotka sitä painaa. Ja kiitos muutenkin kaikille katsojille. Ja mennään taas ensi videossa episodissa tärjätään. Moikka!